mukavaa vastaanotosta! Hyvää joulua safareilta! Hyvää joulua! Hyvää joulua huollosta! Hyvää ja turvallista joulua! Hyvää joulua toivottaa Areenan väki! Hyvää joulua Himoksen keittiöltä. Hyvää joulua Liiteristä. Hyvää joulua Monosta. Himoslomien myynti ja markkinointi toivottaa hyvää joulua. Himoslomat-yhtiöiden koko henkilökunta toivottaa kaikille ja kaikkialle hyvää joulun aikaa. Olemme tehneet lahjoituksen Pelastakaa lapset ry:lle joulumuistamisena. Hyvää joulua kaikille!